Taas kerran yksi viikko täynnä huijauskohuja ja cs liigoja joten kai se on pakko jotain käsitellä. Let's mennä. Suomalaisella CS-liikakentällä alkaa olla tällä hetkellä jo tunkua. Rasmod.GG julkaisi nimittäin viime viikolla oman turnaussarjansa, jonka karsinnat alkavat maaliskuussa. Varsinaisesti Remaker Openin nimellä kulkeva turnaussarja starttaa toukokuussa 12 karsinnoista selvinneen joukkueen ja neljän kutsujoukkueen kesken pelattavalla jatkosarjalla. Turnauksen ratkaisupelit pelataan neljän joukkueen kesken isolla kirkolla, eli niin sanotussa päähesessä 14. kesäkuuta. Kokonaisuudessaan turnaussarjan palkintopotissa on jaossa oikein mukavat 60 000 euroa. Ei mitään niin hyvää, ettei jotain huonoakin. Rasmodin taustalla vaikuttaa SJ Esports-niminen yhtiö, joka omistaa myös SJ Gaming-nimisen CS-joukkueen. Eturistiriita on tässä asiassa aika merkittävä, joten toivotaan, ettei SJ Gaming ole ainakaan ensimmäisenä näistä jatkosarjaa kutsuttavista joukkueista. Fellin eli Finnish Esports Leaguein kasikausi on kuulemma suurempi kuin koskaan. Hetken aikaa Elisan liigan nimellä kulkenut Fell tulee nyt sitten seuraavalla kaudella 50 000 euron palkintopotilla ja se on kautta aikaan suurin potti kotimaissa liigoissa. Jos nyt mietitte, että miten Rasmodin potti on tonnin isompi, mutta se ei silti ole kaikkien aikojen suurin, niin se johtuu siitä, että Rasmod turnaus ja Fell on liika, Että silleen. Kahdeksan joukkueen NFL-liigasta ei ole vielä tällä hetkellä kauhean paljon tarkempaa tietoa, mutta se ainakin on varmaa, että Havu Gaming ja SJ Gaming jatkavat sarjassa. Myös Telia Esports Series on ehkä pikkuhiljaa käynnistymässä kolmannen kauden osalta. Vaikka mitään liikakautta ei olekaan vielä virallisesti julkistettu, niin sarjan karsintapelejä pelataan kuitenkin jo tällä viikolla. Telian karsinnoista on todettava sen verran, että ilmeisesti liikapaikat kuuluvat organisaatioille eivätkä pelaajille, mikä on lähtökohtaisesti aina vähän väärä tapa toimia. Nyt esimerkiksi viime kaudella viidenneksi sijoittunut Veto eSportsin pelaajisto joutuu pelaamaan liikakarsintoja, koska Veto irtisanoi entisen rosterinsa ja hankki aiemmin liikaa pelanneen hukka eSportsin joukkueen. Neljän joukkueen putoamiskarsintoihin otettiin muuten samalla myös viides joukkueen mukaan. Käytännössä Divarin toiseksi sijoittunut Nyyrikki joutui pelaamaan yhden ylimääräisen Best of Kolmosen Toria vastaan, jotta pääsi edes siihen neljän parhaan joukkoon näissä karsinnoissa. Ei näin. Suomalainen kova eSports väänsi itselleen viime viikonloppuna paikan Euroopan csk minorin suljetuissa karsinnoissa. Käytännössä joukkueella on mahdollisuus karsinnoista selvittää tiensä ensin Euroopan minor-turnaukseen ja sitä kautta Rio de Janeirossa pelattavaan major-turnaukseen. Tie ei ole helppo, sillä samoista paikoista minoreille kilpailevat ainakin Fnatic, Dignitas, Jesse Zenlinjan Godsent ja Aleksi Aleksi B. Virolaisen OG. 16 Euroopan karsintaan osallistuvasta joukkueesta kahdeksan matkustaa Minoreille Rioon ja Minoreilla on jaossa kaksi tai kolme paikkaa varsinaiseen Major-turnaukseen. En se on varmasti messissä, mutta toivotaan, että suomalaisedustusta nähdään Riossa pääturnauksen osalta myös muutenkin. Rainbow Six Siegen vuoden suurin turnaus eli R6 Invitational on edennyt pudotuspelivaiheeseen Kanadan Montrealissa. Suomalaisten Juhani Kantoraketti Toivosen ja Aleksi Uuno Työppösen edustama G2 Esports on hajahtaamassa turnauksessa toista peräkkäistä mestaruutta ja myös samalla miljoonan osuutta palkintopotista. Lohkovaihe sujui G2 varsin mallikkaasti ja joukkue kohtaa tiistai-iltana puolivälierissä Fnaticin onnea ja menestystä. Myös Dota 2 puolella tapahtuu. Los Angelesin Major-turnauksen karsinat ovat meneillään ja Topias Topson Taavitsaisen OG on ollut turnauksen peleissä oikein hyvässä iskussa. Belohko voittaneelle OGlle turnauspaikka Los Angelesissa on tarjolla jo tänään tiistai kun vastaan asettuu Aggressive Mode. Myös Lasse Matumpaman urpalaisen edustama Team Secret on säväyttänyt ja A-lohkon voittanut Secret taistelee omasta turnauspaikastaan juuri kun tämä video on saatu kuvattua. Koska tämä on uutislähetys, niin voidaan kertoa tulos jo näin ennakkoon. OG joko meni tai ei mennyt jatkoon ja Secretin osalta sama homma. Kestoaihe koronavirus on tälläkin viikolla tapetilla. Pupkin huhtikuinen Global Series suurtapahtuma on nimittäin siirretty hamaan tulevaisuuteen viruksen uhan takia. Myös suurturnauksen Kiinan karsinnat peruttiin aiemmin samasta syystä. Syyksi Pub Corporation kertoi pelaajien ja fanien turvallisuuden takaamisen. Voi kumpa olisi joku tapa pelata näitä eurheiluturnauksia EU ilman, että ne pelaajat pitäisi kaikki raahata samaan paikkaan. Niin, niin, ja sitten se voisi lähettää sen turnauksen faneille silleen suorina lähetyksinä, ettei niiden tarvitsisi lähteä kotoaan yhtään mihinkään. iRacing ajosimulaattorin puolella pyöri viime viikolla oikein kunnon huijauskohu. Saksalaisen autojatin Porschen ja iRacingin yhteisessä rataajon MM-sarjassa oli oikein kunnon karsintasarja meneillään, mutta sitten Aireisingin tuomarijohtaja päätti omakätisesti muuttaa sarjan sääntöjä ja vähän ehkä unohti myös ilmoittaa niistä kuljettajille niistä muutoksista. Käytännössä kyse oli siitä, että karsintasarjan kuljettajat tekivät autoillaan luonnottoman pitkiä burnoutteja saadakseen virtuaaliautojensa renkaat lämpiämään paremmin ennen aika-ajoa. Karsintasarjan kärkikuskeista käytännössä lähes kaikki asetettiin kilpailukieltoon näiden burnouttien takia ja mukana olivat muun muassa kaksinkertainen Suomen mestari Matti Kaidesoja ja kotimaiset toivot Kim Eriksson ja Valtteri Alander. Yksi suomalaiskuljettaja sen sijaan vältti tämän kilpailukielon sillä, että oli kilpailuviikon loppuna kilpailun ajamisen sijaan vierailemassa Anoppilassa. Selkeästi kannatti. No, lopulta Airacing tuli järkiinsä melkein heti Ylen uutisoitua aiheesta ja perui kilpailukielot. Renkaiden suunnittelu jatkukoon siis. Mutta yksi asia, mikä ei jatku, niin tämän jakso. Multa loppu nimittäin nyt aiheet. Saa laittaa ehdotuksia käsiteltävistä aiheista Yle-eurheilulle Twitterissä, Facebookissa, Instagramissa tai vaikka tämän YouTube-videon kommenteissa. Jos suosikkipelisi ohitettiin jälleen kerran tylysti tällä viikolla, niin ei muuta kuin DM. Muistakaa painaa sitä subinappia, jos tämä sisältö menee teidän kirjoissa jatkoon. Ensi kertaan.